Morjesta! Tänään alkaa kaikkien aikojen veneseikkailu. Me ollaan tällä hetkellä Lahden satamassa ja lähdetään tästä kohta soutamaan Jyväskylään koko Päijänteen läpi. Me käytiin äsken torista hakemassa Markulta 300 eurolla meille vene. Ja kohta lähdetään sitten sutimaan kohti Jyväskylää. Meistä ei kumpikaan soutanut 2 vuoteen. Ja silloinkin ehkä semmoista mökkisoutelua puoli kilometriä. Viimeksi kun mä soudin, niin mä soudin ehkä kilometrin ja siinä meni varmaan tunti. Mä en tiedä yhtään kuinka pitkä matka toi on, enkä kuinka vaikea tää reissu tulee olemaan. Joten kuulostaa seikkailulta. Näin ne oikeat venemiehet tekee. Kyllä näin on. Älkää menkö isolle ulapalle tähän kanssa. Minä en luota. Se on hyvä. Meillä on ihan liikaa kamaa. Tää on ihan hirveä määrä. Painaa aivan tuhottomasti. Airotkin ehkä kestää. Luotetaan Markkuun, että on kunnon airot. Terkkui Markkuun. Hei, olisiko se muurahaispesä pitänyt poistaa sieltä ennen kuin lähdetään? Onkohan tää nyt ihan homeessa? No. Out of sight, out of mind. Mä haluan tästä ite tuonne veneeseen olla. Mä ajattelin, että veneessä ei ole mitään väliä, kuinka paljon pakkaa kamaa, kun sinnehän ne menee, mutta... Muistakaa pitää keula kevenä, niin se ei sitten jarruta teitä kun väätte. Ja veänähän se on. Eikö näytä keveältä sinun mielestä? 100 kiloa. Otaisiko nää pullot mukaan vielä, niin sit on 6 pulloa. Hei, tulla vielä toi jääteis, se taas on vähän isompi homma. Niin, Sannikin osuu tähän. Ihan oikeesti. Tää tulee menee hyvin. Tää tulee menee helvetin hyvin. Aivan hirveä. Kato miten onnelliselle vielä on. Ei huolta häivää. Vielä niitä hymyilyttää. Vähän leikkaa sitten ne tulee takaisin. Mutta mun pitää antaa lähtöhalaukset vielä. Hei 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 hei. Nähdään sitten ehkä matkan varrella tai viimeistään perillä. Hei hei. Moi moi! Kiitoksia. Hei. Moi moi. Kiitoksia. Kiitoksia näistä avuista. Tällä hengellä jatkamme ja valloitamme Päijänteen. Kyllä kyllä. Tämä tolppa pitää. Se on vielä hiekassa. Tää penkki irtoaa täältä. Joo, tää varmaan räksähti siinä alkuun heti. Kyllä se nyt siellä vielä on. Mennään vaan. Jos alkaa hukkumaan, niin soiteletaan. Pitäisikö Sani jää tähän päähän kahtelemaan tuo tulppaa nyt, kun se lähtee Niin täyttymään? ehkä alkuun joo. No, mä katon, mutta Markku sanoi, että täältä ei kyllä paljon tuu vettä, vaikka tässä ei olisi sumppaa. Ei se paljon paljon. Siis tää toinen airo on ihan hirveässä kulmassa. Semia. Joo, tässä oli ihan väärässä kulmassa tää airo. Mikä? Väärin. Se haittaa. Mulla on kato tässä melan, niin mä voin sitten. Nonne, tukee tätä puolta. Hei hei! Hei hei, pitäkää kivaa! Hei, me tarvitaan sit kameraa! Mä voin viedä sen. Jätä kuvaa. Haluaisin katsoa sitä, että miten pitkällä kestää hoksata. Ja näin matkailijaamme palaavat hakemaan omaisuuttaan. Mä en edes tykkää olla vesillä oikeesti. Että mä en edes tykkää olla vesillä. Hei, Tuti Jousen! Tohon ääneen tulee menemään hermo. Jos me saadaan asialle mitään tehtyä. Ai, Mä oon vaan passenger princess.
Ekat soutuvedot 2 vuoteen. Miten se kuuluu istua? Mitä? Onpa paskat aidat. Jep. Ei vittu. Se on ensimmäinen rantautuminen Enonsaareen. Muutama kilometri soudettu. Ruumiin lämpö 39,5. Joo, on kuuma. 28 astetta lämmintä ollut tänään. Ei ehkä enää ihan niin paljon, mutta kyllä paahtaa aurinko aika kovasti tonne järvelle. Hyvä me. Yes. Tässä mä nyt sitten kerron, tässä me soudetaan. On soudettu koko päivä ihan. Soudetaan huomennakin ja... Niin, soudetaan aika monta päivää tästä eteenpäin. Ensimmäisen päivän soudut rupeaa pikkuhiljaa olemaan purkissa. Tuolla, tai siis toivottavasti on purkissa, koska emme nyt tiedä miten täällä majoitutaan. Nyt voidaanko me rantautua meidän haluamaamme paikkaan. Mutta me toivotaan, että on purkissa. Ja loppuilta meni kyllä todella mukavasti. Täällä sää helli meitä ja rupes päivän helle vähän armahtamaan ja käytiin uimassa tuolla yhdessä saaressa ja aikamoista höpöttelyä tässä nyt tämä ei, mutta On kyllä ihan kamalaa höpöttelyä. kunnon tämmöistä papan höpöttelyä. Souturetkellä. Muorin kanssa. Meidän telttasilmä ei ikinä petä. No niin, tämä on kun oltaisiin jossain suistossa. Tää on ihan sikahieno. Amazonissa. Siis, mä en kuvitellut näin täydellistä telttapaikkaa löytyy. No ei todellakaan, mitä hitsiä. Siis tää on ihan täydellinen paikka. Tää on vähän niin kuin olisi jonkun joen varressa. Joo. Täks. Ihan superhieno. Hirveä tuuri kyllä, kun menee sattumalla jonnekin. Ja... No mutta ei ollut sattumaa, mä tutkin tän hyvin tarkasti. No joo. Täältä löytyi täydellinen telttapaikka. Tonne pistetään pian telttaa ja siinä Sanni aloittelee iltaruuan valmistusta. Vähän hyttysiä. Pikkusen on jo hyttysiä. Pitää nyt jostain valittaa kuitenkin. No niin, se on ensimmäinen aamu tällä seikkailulla ja herättiin täältä meidän upeasta telttapaikasta. Aika kovassa pääkivussa kummatkin. Todennäköisesti vähän nestehukkaa, hartiajumia ja monia muita syitä, miksi näin kävi. Vedettiin aamupala puranat, käytiin uimassa, syötiin aamupalat, vedetään kahvit ja rupeaa elämä voittamaan taas. Tänään näyttäisi olevan aika paha vastatuuli meillä. Aallokko puskee pikkuisen vastaan ja aurinko paistaa siniseltä taivaalta. Lämpöä on ehkä jopa enemmän kuin eilen, mikä on paljon. Tästä voi tulla aika rankka päivä. Juodaan nyt kahvit loppuun ja mietitään matkantekoa sen jälkeen. Kerrotko mitä olet tekemässä? Apu. Nyt korjataan meidän hankaimet. Nämä on tämmöiset ruosteiset paskat, jotka nyt jo vähän nytkyttää. Eli ne tulee varmasti irtoamaan jossain vaiheessa, niin korilla teipillä korjaamme. Ennaltaehkäisevä toimenpide. Tosta noin. Nice. Ja kyllä pysyy. Okay, let's go.
Päivä 2 alkaa. Jee. Oh my god. Oi. Ihan hirveetä touhua. Ei liiku mitään. Ai. Siis tämähän on aivan kamalaa. Saatana. Katsottiin sadetutkasta, että 1,5 tuntia ei sada ammuttu. Joo, Se siitä. siihen voi aina luottaa nämä. On hienoa. Ukkonen puhaltaa tuolla vähän matkan päässä meitä kohti. Joo. Ja rentoa lomamatkaa. On kyllä, tää on mukavaa. Tultiin saareen pitämään vähän sadetta. Ja ukkosta erityisesti. Niin. Mutta ukkonen näyttäisi vähän selkenevän tuolla päin. Vähän vähemmät tumman pilvet, niin mä luulen, että kohta me voidaan jatkaa. Kyllä. Vaikka vähän sataiskin, niin se ei haittaa. Niin, ei suuresti. On vessapaperit ottanut vähän osumaan. No niin. Se siitä paperista. Ukkonen kaikkosi ja päästiin takaisin vesille. Nyt aurinkokin pilkistää taas ja saadaan kamat kuivaksi ja elämä hymyilee. Nyt on nokka kohti Vääksyn kanavaa, minne on varmaan joku noin 5 kilometriä matkaa. Ja siitä mennään läpi ja sit toivottavasti saadaan taas samanlainen auringonlasku iltasoutelu kuin mitä eilenkin. Katsotaan mitä on tiedossa. No niin, siellä olisi kanavan sulut. Haluatko soutaa niistä vai? No en todellakaan. Siis tämä on tosi kapelottavalta. On kyllä vähän joo. Kieltämättä. No mä voin ottaa ruorin. Se näyttää joltain niinku semmoiselta vesimyllyltä, mistä vaan mennään läpi. Niin. Kyllä siinä vähän jotain virtausta ilmeisesti onkin. Niin. No, katsotaan. Joo, mutta nyt vaihdetaan kapteeni. Okei. Jännittävää. Okei, syttyi vihreä valo, eli saadaan mennä. Pitääkö meidän noista naruista nyt ottaa kiinni, kun me odotetaan? Ehkä. Voi apua. Kyllä laskee vedenpinta. Joo. Ihan tosi nopeasti. Tuolta nyt metrin verran ollaan tultu. Joo. Kuinka paljon tää laskee? Vää. Oh my god. Vää. Vää. Okei. Mutta ei ole vielä vihreä valo, pitää ottaa. Nyt on vihreä. Okei. Ja matka jatkuu. Okei, tää ei nyt ollut yhtään niin pelottavaa kuin mitä mä ajattelin, että olisi. Ei niin, joo. Ja ehkä about nyt ollaan Päijänteen puolella. Jee! Nice. Joo. Niin tässä oli siis se juttu, että me ajateltiin, että tää on Päijänteen läpi soutu ja sitten me lähtöviikolla tajuttiin, että
Lahti on Vesijärvessä eikä Päijänteellä, mutta tää on nyt sitten Lahdesta Jyväskylään soutu. Joo, se muuttui nyt sitten. Me koitetaan miettiä, että mihin me kehattais laittaa tää parkkiin. Tällaisten viereen ei jotenkin kehtaa. Niin. Eikä ole vene-etiketistä ihan hirveästi tietoa, mihin tällaisia nyt parkkeerataan normaalisti. Johonkin piiloon. Nakkikori. Missä me ollaan? Me ollaan Väksyssä. Käytiin kahvilla ja nakkikorilla. Ja nyt on täydelliseltä näyttävä keli. Sääennusteet, joihin ei enää koskaan luoteta, näyttää hyviltä. Me saatiin vettä. Ja kaikki on hyvin. Nyt voi vielä jatkaa soutuja. Ja kello on aika paljon, mutta me jatketaan vielä hyvä pätkä. Eikö vaan? Kyllä. What the fuck? Yeah. Meillä oli ehdottomasti sataman hienoin vene. No aivan ylivoimaisesti kyllä. Ja meillä on ylivoimaisesti hienoimmat aerosuojukset. Niin, kerros mitkä ne on. Nämä on Sannin äitin jumppamatosta leikatut kädenpidikkeet. Mutta kummallakaan ei ole yhtään rakkoa kädessä, eli... Toimii. Toimii siis. Joo, me ollaan vaan visionäärejä. Siksi meillä on varaa tällaiseen veneeseen. Ai. Mutta ei rahalla kyllä voi tämmöisiä asioita ostaa, tällaista tunnetta. Täällä saadaan liputella. Niin, jep. Oi, että ihanaa. Tää on kyllä niin chilliä. Tänään Teemun venekeittiössä tehdään makaronia ja chili sin carnea. Chili con härkis. Chili con härkis. Kokki on hyvin perillä. Joo, aletaan kokkaamaan. Varpaita rupesi vähän paleltamaan, niin tää toimii myös varpaiden lämmittimenä. Se näyttääkin kyllä hyvältä. Tästähän voi tulla uusi suosikki. Ehkä. Oi, kun näyttää hyvältä. Ja nyt maistetaan Teemun venekeittiön kaikkien aikojen ensimmäisen jakson ruokat. Tää on itse asiassa aika hyvä. Nice. Tässä saattaa tulla kyllä uusi tämmönen go-to-resepti. Aika vähän löytyy niinku purkkiruokia. Niin, ja näin helppoja. Jep. Ei ollenkaan paskaa. Täällä on hiljaista. Tosi hiljaista. Ja rauhaisaa.
Järvi on lähes tyyni ja mielemme tyynempi. Mä yritin tähän kaunista runoutta. Anteeksi. Naureskelet siellä. Anteeksi. Joo, mutta nyt kelpaa kyllä soutaa taas eteenpäin. Vähän on ollut taas tapahtumia tänään. Ekaksi järkyttävän kuuma, jonka jälkeen hirveä myrsky tyyntämyrskyn edellä. Mutta toivottavasti yksi myrsky tälle päivälle riitti. Niin. Se olisi vähintäänkin kohtuullista nyt. Saataisiin naaliskella. Ja meillä on 5 kilometrin päässä on jotkut saaret, mistä ainakin yksi saari olisi ilmeisesti mökitön. Ja se on meidän paras liidi tällä hetkellä majapaikaksi. Ja eilen huomattiin, että valoa riittää puolille öin helposti soutamiseen. Niin meillä on tässä nyt monta tuntia aikaa soutaa vielä 5 kilometriä tälle päivälle. Ja nyt kyllä kelpaa soutaa. Passenger Princess. No oon mä soutanutkin kyllä aika paljon. No oot sä paljon soutanutkin. Ehkä puolet tai vähän alle. Tehdään se nyt selväksi. Melkein puolet. Niin. Me ollaan menossa yöpymään takana näkyvään saareen. Ei ole enää pitkä matka, mutta kello on yli 12. Ja väsyttää. Vähän väsyttää kyllä, joo. Aika hienon näköinen yöpaikka meillä tiedossa. Tää on nähtävästi joku ihan kunnon lokkisaari. Hyvä tuolla nukkua. Joo, voi olla aika äänekäs yö. Puolustaako ne nyt jotenkin reviiriään tai jotain? Varmaankin. No. Ehkä me sieltä yöpaikka löydetään lokkien seasta. Yritetään olla ajamatta karille. Täällä on aika paljon kiviä. Telttapaikan etsimisessä meni hetki aikaa. Lopulta löydettiin saari, mihin pistettiin hyttysverkko ja tarppi. Nyt vielä puhalletaan patjat tuohon noin. Aletaan nukkumaan. Vihdoin. Täällä on sitten hyttysverkon kanssa pieniä haastavuuksia. No niin, hyttysverkko-ongelma jokseenkin ratkaistu. Me ehkä pystytään nyt nukkumaan tässä. Joo. Aika tiiviisti, mutta eipä se haittaa. Ei ole kaksinen, mutta nyt on niin kova väsy, että on pakko nukkua missä vain. Joo, ja on ainakin hienot näkymät. Joo. Ei tosta nyt ehkä oikein näy, mutta kauniit näkymät on. No niin, leiri kasaan ja matka jatkuu. Kyllä vain. Mites nukutti?
aika huonosti. Oli järjetön määrä lokkeja yöllä meidän teltan päällä huutamassa, niin nukkuminen oli haastavaa. Mutta kyllä nyt tuli muutama hyvä tunti nukuttua kuitenkin, niin jaksaa taas mennä muutaman kilometrin eteenpäin ennen kuin hajoaa. Niin. Niin. Pulkkilanharjulle. Jee. Pulkkilanharju lähenee. Tuolta sillan ali mennään ja tuonne ajateltiin mennä sitten kahvittelemaan. Katsotaan päästäänkö sillä ali. Niin, siitä ei ole ihan varmuutta, mutta kyllä se ihan hyvältä näyttää. Sinne vaan. No niin, Pulkkilanharjun sillan alitus. Jännittävää. On kyllä. Osuuko reikää? Ja kohta kebabille. Ai. Niin, saavuttiin Pulkkilanharjulle, mihin Sannin äiti tuli tuomaan meille vähän kokista ja kebabrullaa. Ja nyt me ajateltiin sortata ylimääräiset tavarat, mitä meillä on reilusti matkassa, ja pistää Sannin äitin kyytiin. Saadaan venettä ehkä pikkusen kevyemmäksi ja vähän tilaa meille liikkua tuolla enemmän. Mulla on esimerkiksi 5 frisbeetä mukana, niin niistä voi vaikka 4 antaa Sannin äitin matkaa ihan surutta. Maistuu kylmä kokis, mutta ihan okolta. Sinne menee vanhat airot. Yes! Näistä paskoista kapistuksista päästään eroon. Loistavaa. Päästään ehkä eteenpäinkin. Näytätte meidän uudet airot. Wow. Niin hienot. Ai on. Jos ei kuulunut kameralle, niin Teemu sanoi, että on tosi paljon paremmat. Joo. Niin siisti kuin mitä tän siistiksi saa. Aika hyvältä näyttää. Tää on kyllä hyvä vene, kun lopettaa sekunniksi soutamisen, niin heti ollaan vedetty melkein 180 astetta ympäri. Täällä vedetään aika isossa vasta-aallokossa 3. päivää kohti Jyväskylää. Äsken lähdettiin just Pulkkilanharjulta jatkamaan matkaa. Sannin äiti tuli tuomaan meille kebappia, Coca-Colaa ja ehkä tärkeimpänä uudet airot meidän vanhojen paskojen tilalle. Ja kyllä vaikka on kova vasta-aallokko, niin huomaa jo airojen vaikutuksen. Kyllä nämä paremmin kyllä selkeästi kulkee. Eilisen illan telttapaikka oli aika hauska. Semmonen autio, hämähäkkien valloittama saari. Miljoonien ja miljoonien hämähäkkien seurassa. Oli joka tapauksessa potentiaalia nukkua hyvät yöunet, mutta lokkiparvi alkoi lentelemään meidän päällä ja piti ihan hirveätä meteliä koko yön. Niin pikkusen oli haasteita nukkumisen kanssa ja kummatkin nukuttiin aika huonosti. Tänään ehkä vähän tuntunut pieni tahmeus tässä hommassa sen puolesta, mutta nyt ollaan matkalla kohti Kelvennettä. Siellä etsitään joku hyvä telttapaikka ja nukutaan kunnolla. Me lähdettiin itäpuolta Kelvennettä kiertämään, koska länsipuolta suositeltiin. Aivan sen takia, koska länsipuolta suositeltiin ja on täydellinen sesonkiaika, niin me oletetaan, että siellä on hirveä ihmisvilinä. Ja kaikki veneet, mitä me ollaan nähty tästä menevän, on mennyt sinne ja kukaan ei ole tullut tänne. Joten meidän teoria saattaa pitää paikkaansa. Ei välttämättä pidä. Mutta täällä me joka tapauksessa ollaan itäpuolella. Katsokaa kaikki, minä soudan. Kaunissa maisemissa. Niin. Kelvenne. Kauniisti vierellä. Ensin välistoppi ja sitten ehkä jatketaan. Joo, välistoppi on tuonne. Saanko mä kommentoida uusia airoja? Saat luvan. Mutta siis ihan sikana paremmat.
Oikeesti niinku, varsinkin tää niinku, liike, kun työntää nää eteenpäin, niin tää vaatii niinku, ihan sikana vähemmän voimaa. Varmaan nää on niinku, niin paljon kevyemmät. Tai sitten tää varsi on niinku, paljon pidempi. Niin, niin tossa piti niinku, oikein pusertaa ne tänne eteen noilla vanhoilla airoilla. Joo. Joo, ja kyllä toi muutenkin paljon parempi toi itse veteen menevä osuus. Jep. Vauhti on kiihtynyt. Kyllä. Vielä lähdetään jatkaa matkaa seuraavalle telttapaikalle. Tänään ruuaksi Sannin venekeittiössä rakettispagetti. Valkoiset pavut tomaattikastikkeessa ja paprikaa. Täysin ravinnotonta ja epäproteiinipitoista mössöä, josta tulee heti nälkä. Kuulostaa hyvältä. Gourmet. Siis tuoksuu kyllä oikeesti aika hyvältä. Sinne vähän mausteita sekaan, niin tää on hyvä. Joo. No niin, testissä Sannin ensimmäisen venekeittiön tuotos. Näyttää koiran oksennukselta. Voi ei, tää ei kyllä maistu yhtään mitään. Yleensä tälleen kaikki maistuu ihan uskomattoman hyvältä. Niin. Mut siis jos tänne laittaisi vaikka niinku tonnikalapurkin tai oliiveja tai jotain sekaan, niin sittenhän tää olisi varmaan tosi hyvä. No, kehitetään reseptiä ensi kerralla. Kyllä. Jakso ohi. Me lähdettiin Pulkkilanharjulta kovassa vasta-aallokossa vetämään kohti Kelvennettä. Ja päästiin sinne telttapaikalle. Ja vähän mietittiin, että voitaisiin jäädä sinne yöksi, mutta päätettiin kuitenkin lähteä vielä painamaan eteenpäin. Moni olisi varmaan kello 10 jäänyt aikaisemmalle telttapaikalle, mutta me päätettiin lähteä 7 kilometrin päähän lipumaan ja se oli mahtava päätös. Täällä ollaan saatu vetää Tyynellä järvellä auringonlaskussa rauhassa ja nyt Sanni teki venekeittiön antimet vielä syötäväksi. Ja tästä olisi joku 2 kilsaa meidän tulevalle telttapaikalle. Se on päivä 4, startannut aika helteisissä olosuhteissa taas. Täällä livutaan nyt sitten taas eteenpäin kohti Jyväskylää pienessä vasta-aallokossa. Me jaksettiin eilen vielä soutaa se 7 kilometriä, mikä oli tarpeen soutaa, koska kansallispuistossa ei saa yöpyä missään muualla kuin niille merkatuissa alueissa. Ja selvittiin, rantauduttiin Kelventeen pohjoispäähän, missä löydettiin erittäin hyvä telttapaikka meille. Siellä vedettiin taas perinteiset aamupuurot, aamukahvit, käytiin uimassa useamman kerran ja lähdettiin lipumaan taas eteenpäin kohti Jyväskylää. Tässä on nyt hienoja saaria, paljon edessäpäin, mutta suurin osa niistä on kiellettyjä nousta. Eli ei saa mauhin nousta lintukauden aikana tai mitä ei lie onkaan pesimäkauden aikana. Ja pitää etsiä sellaisia saaria, mihin saa nousta. Ja tuolla edessäpäin ei tuo. Tuo on yksi semmonen, mihin ei saa nousta. Mennään tuonne. Hyvä.
Ai vitsi. No autioranta. Wow. Kohta varmaan tömähtää. Leipäkiviranta löytyi. Oi. Vahva primitiivinen tarve heitellä kiviä aina kun niitä näkyy. Tää päivä ollaan toistaiseksi päästy menemään tuolla saarien suojassa kohtuullisen pienessä aallokossa, mutta nyt seuraavaksi matka kulkee tonne 8 kilometriä pitkälle selälle. Ehkä tossa on joku saari välissä, missä pystyy tekemään joku pitstopin. Toi pikkunen esimerkiksi tuolla zoomataksemme. Mä en oo ihan varma mikä noissa, mutta tuolla tuo ehkä. Siellä se on. Mennään vaikka sinne. No niin, nyt lähdetään saaresta uhmaamaan selkää. Tai tonne saarelle. Se on niin pieni ja niin kaukana. Tuolla käytiin äsken kolhimassa kiviin Justiinaa. Ja uimassa. Toinen piti venettä kiinni ja toinen ui. Ihan jees. Täällä keskellä selkää nakuinilla. Tulee hyvä äänirauta, kun toi kärpänen surisee mun vieressä. Osuuko? Osu. Jee. Tänään Teemun venekeittiössä suodatetaan järvivettä tämmöisellä Life Straw pillillä trangiaan. Ei tarvitse käyttää vähöjä hanavesiä. Joo, mä en ihan tiedä, luotanko mä tähän täysin juomavetenä, mutta ainakin tälle, että suodattaa veden, jonka vielä keittää, niin sit se on kohtuullisen varma kyllä. Tänään Teemun vessakeittiössä on Venekeittiössä. Meillä on aikaisemmin ollut myös vessakeittiö. Paljastetaanko sen nyt sitten tässä? Niin, no sä oot kyllä ollut sen pääpitäjä, mutta Teemun vessakeittiö. mä oon ollut hiljainen hyväksyjä. Kyllä. Tänään Teemun venekeittiössä tomaattia, paprikaa, makaronia ja jalostajan lihapullia. Uskokaa pois, se on sitä. Tää on paras retkiruoka. Tee mun mielipide. Mun mielipide. Ollaan soutamassa väärää suuntaan, että sai auringonlaskuvideon. Kerettiin ennen pimeää. Jee. Jee. Se on päivä 5 startannut ja aika kohtuullisissa olosuhteissa taas. Aurinko paistaa, todella kuuma. Täällä saatiin herätä mielettömästä niemenkärjestä. Täällä ei ole yhtään mökkiä missään.
ja täällä on täysin meidän oma rauhamme. Tehtiin hyvät puhrot, mitkä on melkein kokonaan jo syöty, ja kahvia, ja kohta mennään taas perinteiseen tyyliin uimaan. Sitten lähdetään Juustiinalla taas eteenpäin merille, vesille, ja tuolla noin 5 kilometrin päässä on ehkä yksi kahvila keskellä selkää, jonka nimi on Sel Cafe. Ja taisi meidän seuraava liidi, mihin me yritetään mennä katsomaan, että saataisiko sieltä kahvia ja ladattua vähän puhelimia ja ehkä täytettyä vähän vesivarantoja. Tästä tulee varmasti hyvä päivä. Au. Hieno. On. Hieno kallio. Me ei liikuta mihinkään tällä hetkellä, vaikka vetää täydellä voimalla eteenpäin. Nyt on kovin vasta-alko toistaiseksi. Joo, ihan Tässä selkeästi. olisi Selkäcafé 2 kilometrin päässä saarella. Me just laskettiin, että tällä vauhdilla sinne menee varmaan jo 2 tuntia. Joten toivotaan nyt, että vähän tuulen suunta muuttuisi. Jouduttiin luovuttamaan. Me ei liikuttu mihinkään tuolla selällä, niin tultiin rantaan tänne Poukaman taakse tyyneen ja mietitään vähän mitä tehdään. Mutta syödään nyt eka. Syödään nyt eka. Se on hyvä sääntö, jos tulee pattitilanne. Tässä tonnikalaleivän äärellä on hyvä pohtia, että mitä tehdään seuraavaksi. Lähdetäänkö uhmaamaan selkää vai ootetaanko käytännössä aaltojen laantuminen. Niin. Tuolla olisi toi 2 kilsan päässä oleva kahvila, jossa olisi paljon mukavampaa odottaa, Niin. mutta sinne pitäisi päästä. Niin. Ja on epävarmaa, että onko kahvilaa ylipäätään olemassa. Onko se auki. Ja sitten tuuli saattaa ehkä vähän tyyntyä illaksi, mutta tuskin mitenkään ihan merkittävästi. Tai varmaan tyyntyy, mutta sitä pitäisi ottaa ihan sikakauan. Niin. Joo. Vähän vaikea paikka. Vähän me puhuttiin jo siihen sävyyn, että lähdetään vaan uhmaamaan ja vedetään toi 2 kilsaa vaikka väkisin ja odotetaan sitten siellä kahvilassa tuulen tyyntyminen. Mutta ainoa kysymys on, että missä vaiheessa soutamista tulee vaarallista. Se ei haittaa, jos se on vähän perseestä, mutta miettii, että rupeako toi olemaan siinä tasolla, että on mahdollista, että vene hörppää vähän, niin Niin. ehkä ei vielä. Ja sitten varmaan jos menisi niinku ton saaren suojassa silleen vähän, niin mä Ja ainakin luulen, loppumatka menisi varmaan vähän helpommin siinä. Niin, jep. En mä nyt siis usko, että toi vielä on vaarallista niinku silleen lähellekään oikeesti. Ja sitten eihän se tavallaan, että jos se nyt ihan vähän sieltä keulasta hörppäsee, niin ei se nyt niinku heti uppoisi myöskään. juu. Kai, en minä tiedä. Joo, no eiköhän me lähetä uhmaamaan vähän se. Juu. Riskejä pitää ottaa. Kahvikupin toivossa tekee mitä vaan. Niin tekee joo. Puoliväli häämöttää. Tai ehkä ollaan menty jo yli puolen välin kahvilalle. Joo, tää liikkuu. Ja kestää toivottavasti. Tuulisen kun kovenee. Mutta niin kovenee vedotkin. No niin, siinä se saari on. Katsotaan, onko kahvilaa olemassakaan. Se selviää aika pian. Joo. Yes. Apua, apua. Eipä näy kahvilaa.
Siis jos täältä löytyy kahvila, niin se on kyllä maailman 8. ihme. Ihan sairaan hieno saari kylläkin. Vaikka täällä ei kahvilaa olisi, niin hieno paikka pitää taukoa. Kyllä. Missä olet kahvila? Niin. Alkaa epätoivo iskeä. Joo. Kohta pitää pistää omat kahvit tulille. Ja ollaan aika optimistisia, että täällä mukaan joku kahvila olisi jossain. Etsitään vielä. Niin. Mutta olikohan se Mapsissa oleva kahvila, niin oliko se vaan ihan väärässä paikassa? Sekin on mahdollista hyvin. Mutta aika hieno saari kyllä. Tosi hieno. Etsimistyölle. Joo. Oikein hieno. Jatketaanko vielä hetki? Joo. Kahvia. Kahvia. Talonen lensi mun kameraan. Hieno. Nyt se on ehkä pakko todeta, että meitä ehkä koijattiin tai jotain muuta tapahtui, mutta selkäkafeeta ei ole olemassa. Juu, älkää tulko, jos ootte veneilemässä. Juu. Ja nyt me ollaan täällä keskellä Selkää saaressa. Tää on tosi hieno saari kylläkin, että täällä on ihan jees olla, mutta me jäädään ehkä ootteleen tuulien tyyntymistä tänne ja keitellään meidän trangialla sitten myrkkyisät murukahvit. Niin. Joo, se on oikein hyvä vaihtis. Se on ihan hyvä. Mennäänpäs takaisin veneelle toiselle puolelle saarta, koska mä lähdettiin etsimään kahvilaa täältä. Niin, nyt pitää vaeltaa vielä puoli tuntia takaisin. Ai goddammit. Siellä se rauhaisesti köllöttää. Ja aallot on pienentynyt ihan selkeästi. Totta. Yes! Yes! Näin päästään matkaa. Yes! Koska ei ollut olemassa selkäkafeeta, niin me tehtiin tänne upeille kallioille meidän oma kahvilamme. Ja täällä on kaikkia herkkujakin. Ja ihan ilmasta. Lähes ilmasta ainakin. No niin, nyt ollaan sillä paljon pelätyllä selän ylityksellä, mikä vaikutti täysin tekemättömältä paikalta, kun tonne kahvilan etsimisreissulle lähdettiin ja siellä pompittiin aaltojen mukana. Tuli nyt todettua taas se, että illalla tyyntyy ja soutaminen on vähän mukavampaa tällaisella järvellä kuin mitä se oli aikaisemmin päivällä. Ja myös kilsat karttuu pikkusen nopeammin. Mennään nimittäin varmaan 3-kertaista vauhtia pienemmällä teholla, mitä silloin aamupäivällä mentiin. Ja tää on myös kivaa tälleen. Niin nyt on ihan jees. Mä nautin. No niin, mitäs täällä tapahtuu? No niin, tänään Sannin venekeittiössä tarjolla kirsikkatomaatteja. Nice. Ja pesto kidneypapu paprikapastaa. Oi. Tää on nyt ensimmäistä kertaa testissä tämä ruoka, niin kohta nähdään onko hyvää. Mutta eiköhän kun siinä pestoa on. Näyttää hyvältä. Kyllä. Sitten kuluu varmaan ällöttävää ääni. No niin, maistetaan. Tää on kyllä niin kuuma, että mä en pysty. Joo. Maistuu pestolta, eli on hyvää. Ehkä vähän suolaa kaipaa. Ja.
Nice. Erittäin Mutta semi kelpaa. Kyllä. Viime yönä oli kohtuullinen telttapaikka täällä kallioiden reunassa upealla paikalla. Nukuttiin kanssa ihan sairaan hyvin, kummatkin nukkuu noin 90 tuntia. Ja mä en ainakaan herännyt kertaakaan yöllä. Nyt on hyvä vetää tässä aamupuuroa ja aamukahvia ja katsella myötäisiä aaltoja. Ensimmäistä kertaa tällä reissulla on myötätuuli ja myötäiset aallot, niin mä en malta odottaa, että pääsee paanalle. Niin, ja by the way, me ylitettiin Keski-Suomen raja eilen ja ollaan yli puolessa matkassa. Tästä ei paljon soutuolosuhteet parane. Koko päivän on ollut käytännössä tyyni kautta pieni myötätuuli. Ja matka on edennyt kyllä aivan siivillä. Tänään ollaan pysähdytty useammalla saarella, käyty uimassa, syöty. Ja saarille pysähtyminenkin on paljon helpompaa tälleen, kun on tyyni, niin voi jättää vaan veneen siihen reunalle ja hypätä järveen uiskentelemaan ja viilentymään. Sairaan kuuma on, niin viilentymiselle on ollut tarve todellakin. Mä oon myös vähän palannut sääristä. Sen takia mulla on hienot kukkahousut jalassa. Nää on mun aurinkohousut. Ja täällä tää auringon polttoaste on aika korkea täällä keskellä järveä. Tulee tuplavalotuksena taivaalta ja veden kautta. Niin 50-selle aurinkorasvalle on ollut tänään käyttöä. On lämmin. Oh. Olisiko nyt jopa lämpöisin päivä? Niin kuin, Vähän niin kuin tuntuisi siltä. koska kello on siis varmaan yli 8 illalla ja tänne meinaa edelleen paistua, niin On kyllä varmaan joo kuumi. Nyt meillä on juomavesi loppu, niin pitää turvautua mun vanhahkoon filtteriin, mihin mä luotan silleen 90%. Tässä on Päijänteessä kohtuullisen puhdasta vettä niin kuin alun perinkin, niin eiköhän tää pelitä ihan hyvin. tänään Sannin venekeittiössä tarjolla isot kulholliset tonnikala, oliivi, tomaatti, pestopastaa. Isot kulholliset on nyt tarpeen tähän kauheaan energiapulaan, mikä Kyllä. on käsillä. Ai että. Tonnikala olivipastassa on myös tämmönen vähän nostalginen maku. Näitä on retkellä syöty paljon. Toimii edelleen erittäin hyvin. Iltauinnille. Kyllä. Teemu palaa hirvitarkastukselta. Oliko hirviä? Ei ollut hirveä.
ollaan 6 päivää kannettu mukana 0,5 litran kaljaa, mikä me ollaan unohdettu veneeseen. Ja nyt 6. päivän iltana pelataan vähän jatsia ja korkataan meidän pisse. Tasku lämmintä. Ei, maistuu kyllä aika hyvältä. Joo. No, venevesillä. Päivä 7 Lahdesta Jyväskylään soudulla. Ja taas kerran olosuhteet on aivan täydelliset. Keskellä päivää eikä tuule yhtään. Saadaan täällä lähes täysin tyynessä järvessä liputella eteenpäin. Ollaan matkalla Kärkisten sillalle, missä on meille ravintola, mihin mennään vähän lataamaan puhelimia, hakee vähän vettä ja todennäköisesti syömään nakkikoria tai jotain muuta vastaavaa. Homma rupeaa lähenee loppua pikkuhiljaa ja samaan aikaan on hyvät fiilikset siitä, mutta vähän ehkä haikeet, koska kyllä täällä ihminen viihtyy vesillä. Mä ainakin viihdyn äärimmäisen hyvin täällä. Mutta vedetään nyt veto kerrallaan, eikä ylpistytä. Ei saa ylpistyä. Ei saa ylpistyä. Se on tärkeää. Ja nautitaan matkasta aina perillä meiningillä. Se on tärkeää. Ja nakkikori on tärkeää myös. Kylmä kokis. Oi. Nyt mennään. Ja hanavettä järviveden tilalle. Niin, nyt ollaan juotu aika monta litraa järvivettä suodatettuna. Mutta mä en tiedä, luotanko mä siihen meidän suodattimeen, niin kiva vetää ihan anavettä tähän väliin. Viime yö meni upealla omalla saarella keskellä selkää. Siellä oli, no ei se hirveän iso selkä kyllä ollut. Ei se mikään selkä ollut lähellekään. Saari, jossa nukuttiin ja siellä oli hirven paskaa, hirven kakkaa. Ja se oli aika mielenkiintoista kyllä. Mä kävin varmistelemassa, ettei ollut hirveä. Ja ei näkynyt saarella hirveä, mutta hirven paskaa oli, niin se oli hieno asia. Ei. Mä oon ihan auringonpistoksissa täällä nyt höpötän omiani, joudun järvivettä litroittain. Soudataan nyt sinne kylmälle kokikselle ja lopetetaan tää höpöttäminen. Kärkisten silta. Jee, siellä on ravintola. Kylmä kokis odottaa. Joo, ja ensimmäistä kertaa sivistyksen parissa johonkin 5 päivään. Joo. Vääksyssä puhuttiin tarjoilijalle muutama sana, mutta sen lisäksi ei ollut kellekään puhuttu tällä reissulla. Apua, kuulostaa ihan kauhealta. Kameralle höpötettiin. Wow.
Me ollaan ultimaattisia lite-retkeilijöitä. Normaalin mölkyn sijaan meillä on mukana pikkumölkkö. Nice! Nois. Ui. Tänään ei tullut venekeittiöjaksoa ollenkaan, koska me pysähdyttiin tämmöiselle aivan mielettömälle saarelle jo aika aikaisin ja kokattiin täällä minun lempiruokaani makaronia ja jalosta ja lihapullia. Ai. Aina hyvä. Päivän burgerikin kalpenee kyllä tämän herkkuruuan edessä. Ai. Taitava. Tänään herättiin täältä aivan mielettömältä saarelta, jossa kelpaa kyllä nyt hörppiä aamukahvia. Eilen vedettiin vähän lyhyempi päivä, joku ehkä noin 10-15 kilometriä. Ja tänään on kanssa vähän lyhyempi päivä, koska ollaan menossa Sannin mökille, mikä on ehkä 8 kilometrin päässä. Me oltais eilen jo voitu mennä Sannin mökille kilometrien puolesta, mutta tää oli mukavampi jakaa tälleen 2 päivään ja ottaa nyt ihan rauhassa, kun meillä aikaa on. Eilen oli Päijänne-purjehdus ja tuolla takana meni purjelaivoja reilusti, minkä kanssa saatiin soudella tuolla. Se oli ihan hieno lisä päivälle. Aika hauska katsella purjelaivojen lipuvan vierellä, kun itse soutaa toiseen suuntaan. Ja meidän vauhti oli varmasti kovempi kuin näillä purjelaivoilla, koska oli todella tyyni päivä. Ja kohta suunnataan kohti Sannin mökkiä. Nyt olisi yksi iso selkä ylitettävänä ja siellä olisi palkintona Sannin mökki ja sauna odottelemassa siellä. Tietä vasta aallokko on, mutta ei tunnu kauhean pahalta, kun tietää, että kohta pääsee löylyihin. Käytiin äsken tuossa yhdellä saarella, mitä harkittiin mahdolliseksi yöpaikaksi ja sekin vaikutti todella kivalta saarelta kyllä. Käytiin siinä vähän pulahtamassa ja nyt viimeisen haasteen kimpussa ennen saunaa, mikä on pyörinyt mielessä nyt monta päivää. Ja Grilliruoka. Grilliruoka. Sekin on pyörinyt mielessä. Sauna kuulostaa aivan fantastilta tällä hetkellä, kun on 8 päivää vaan uiskennellut tuolla järvessä, mikä nyt puhdistaa varmaan jollain tasolla, mutta sauna, ai. Mä oon intohimoinen saunoja ja Sannin mökin sauna on vielä ihan priimasauna, joten nyt sauna ja sauna ja peto. Smiikit huononee vaan matka edetessä. Se kavoituu.
No niin, tossa vähän aikaa sitten ländättiin Sannin mökille ja täällä on kyllä nyt erittäin rennot tunnelmat. Käytiin vähän uimassa saman tien. Tänään on ehkä jopa kuumin päivä koko reissulla. Ja sitten pistettiin grilli lämpeämään ja vedettiin vähän possupihvejä ja uusia perunoita ja tzatsikia. Se kelpasi aika hyvin. Sitten lyötiin sauna lämpiämään ja nyt mennään löylyihin. Maitokahvia. Ai että. No niin, nyt on palauduttu, on saunuttu, syöty hyvin, nukuttu hyvin ja on aika lähteä takaisin baanalle. Tuntuu, että tauko mökillä teki terää, koska nyt tuntuu aika vahvalta ja me ollaan valmiita lähtemään soutamaan. Kerätään vielä vähän mustikoita matkaevääksi. On sen verta komeeta marjaa täällä. Ei varmaan näy tässä, mutta on kyllä. Uskokaa pois. Hei hei mökki. Hei, Tää oli hyvä tauko. oli kyllä Erittäin hyvä. surkeeta touhua. Ihan hyvän näköistä. Hyvin huomaa mökin, saunan, hyvän ruuan vaikutuksen palautumisessa, koska tänään kulkee. Eilen oli ehkä vähän väsynyt päivä ja onneksi oli aika lyhyt päivä, niin päästiin mökille nopeasti lepäämään. Hyvä sinänsä, että ollaan palauduttu, koska tänään joudutaan aikamoiseen vastatuuleen ja vasta-alkkoon rykimään, mutta veto kerrallaan. Päijänteen pohjoisin piste mielessä. Me päätettiin aikaisemmin tänään, että käydään Päijänteen pohjoisimmassa kohdassa kääntymässä. Siitä tulee noin 10 kilometrin ylimääräinen lenkki, mutta sitten me voidaan sanoa, että me ollaan soudettu Päijänteen päästä päähän, niin on se sen verran iso sulka hattuun, että viittii 10 ekstra kilometriä hyvin soutaa. Plus meillä on aikaa, niin miksi ei? Matka jatkuu. Tänään Teemun venekeittiössä Välipala Editionissa on mustikkapuurua. Reiluilla mustikoilla. Oi oi. Ja myrkyllisen vahvaa murukahvia. Oi että. Kyllä kelpaa. Mä jätän mun matkatavarat aina tonne päälle killumaan sillä tavalla, että ne ensimmäisessä aallossa varmaan pomppais järveen ja sitten Teemu joutuu järjestelemään ne uudestaan. Hyvä työnjako mielestäni. Kyllä. Kyllä puskee vastaan. Juu. Semiraskas soutupäivä kyllä, kun tulee koko ajan. Tulee koko ajan ja koko ajan vastaan. Justo Sämpylä. Mun tämmöisiä törkeitä syöntivideoita reilusti. Chipis.
Siellä päin olisi Jyväskylä. Ja tuolla päin on Vaajakoski. Sinne mennään. Nyt rupeaa Vaajakosken kanava lähestymään. Meillä on ehkä parisen kilometriä vielä soudettavaa. Onneksi keli on tyyntynyt nytten, joten ei tarvii lisäaallokossa pyöriä siellä kanavassa, koska se on ilmeisesti kohtuullisen haastava muutenkin. No niin, nyt on sellainen tilanne, että me tehtiin vähän selvittelytyötä ja useammassa lähteessä todettiin, että tuolla kanavan toisella puolella ei ole Päijännettä. Ja Päijänne on loppunut jo. Että kanava skippi. Google Maps oli ainoa, mikä sanoi Päijänteen jatkuvan tuolla kanavan toisella puolella ja ei me siihen luoteta nyt yhtään enää. Ja nyt me kierretään tuolta toiselle puolelle tuota niemeä. Ja siellä on Päijänteen pohjoisin kohta. Ehkä. Sekin on vielä vähän epävarmaa. No, Wikipedia sanoi niin. Ja Wikipedia on aina luotettava lähde. Kuulkaa nuoret. Se on viimeinen päivä Lahdesta Jyväskylään soudulla, ainakin toivottavasti startannut. Ja me herättiin täältä aika tämmöisestä hauskasta telttapaikasta. Eilen illalla pimeällä etsittiin meille paikkaa, katsottiin kartasta vaan kohta, missä ei ole asutusta. Ja sattui löytymään ihan kelpo hyvä telttapaikka. Ainoa huono puoli on, että meidän teltta on noin metrin päässä polulta, missä on kulkenut muutamia ihmisiä, mutta ei se oikeastaan ole häirinnyt juurikaan. Kohta lähdetään sitten hakemaan Päijänteen pohjoisin piste, jonka jälkeen Jyväskylään. Aamupalaa syödessä löydettiin paratiisikivi. Täynnä metsämansikoita. Mitä hittoa. Nice. Harmi, kun tuoksu ei välity videolle, koska täällä tuoksuu todella voimakkaasti metsämansikka tällä hetkellä. Ja siis tuoksuu varmaan 2 metrin päähän. Jep. Nyt herkutellaan. Nois, täällä on mustikoitakin. Hieno. Metsätaideteos. Nyt se pumpaa, nyt se on pieni. Vielä viimeiset vedot ja kohta ollaan Päijänteen pohjoisimmassa pisteessä. Siellä se nyt on, Päijänteen pohjoisin piste. Ja Vaajakosken moottoritie huutaa taustalla. Tää ei ole mitenkään äärimmäisen juhlallinen paikka, mutta hieno tunne kuitenkin. Nyt on kohta soudettu Päijänteen päästä päähän. Oh, Jesus Lord. Päijänne taitaa virallisesti... päättyä tuohon. Olipas se juhlallista. Joo, kaikkien karttojen mukaan Päijänne päättyy tähän Kettosiltaan. Joten noin. Päijänne päästä päähän soudettu. Jee.
Käydäänkö tuolla vielä lammen päässä kuitenkin? Me voidaan käydä. Velomistekniikka on huono. Se on tiedossa. No niin, ja sieltä tulee vielä... Ei usko, että me ollaan menty 200 kilometriä just tällä paatilla. Kaikkialla muualla on ollut vähän enemmän tilaa mennä nyt. Ehkä joo. Ei. Nyt on kyllä ihan paskaa touhua. On kyllä joo. Kyllä ihan kauhea tunneli. Valoa tunnelin päässä. No niin. Olipas se show. Töks. Jee. No nyt on ainakin Päijänne soudettu päästä päähän. Jee. No niin, ja taas tähdätään reikään. Katsotaan, osuuko tällä kertaa. Nyt vois kyllä oppia virheistä ja käyttää tätä melaa. Joo. Jee, pulininen. Nice. Keskelle maalia. Kondoolikuski. Joo. Nyt tulee koko reitin kapeimmassa kohdassa tulee Suomi-laiva. Vyöryy kohti. Ehkä jos me ollaan reunassa, niin me selvitään. Joo, aika jännittävää. No niin. Nyt ollaan turvassa. Puskaan piiloon. Selvittiin hengissä. Selvittiin just massiiviset aallot. Wow. Jyväskylä lähestyy ja Sannin äiti näkyy taustalla olevalla sillalla kannustamassa. Loistavaa. Morjesta. Nonni. Tittididi. Siellä näkyy Jyväskylä. J-Town Skyline. J-Town. Ja. Kaisla hyökkäys. Siellä se on. Aivan lähellä. Nice. Kotikaamun. Niin, kyllä. Niin, nyt on Sannin viimeiset soutuvedot. Sanni antaa mulle kunnian vetää viimeiset. Ai et. Noin, siinä oli mun viimeinen. Nice. Soutuura ohi. Joo, ei tarvii enää soutua. Noin. Kuokkalan silta alitettu. Eikö tää tarkoita, että ollaan Jyväskylässä? Tarkoittaa, jee! Come on. Nonni, se on Lahdesta Jyväskylään ja Päijänteen päästä päähän soudettu 10 päivässä. Tää oli mahtava seikkailu. Ja nyt me käydään kilauttamassa venettä tuolla satamassa ja moikkaamassa äitiä ja siskoa ja lähdetään pötköttämään.
Lisää kokista. Antero ja Annika. Ja jäätelöä. Yes. Yes. Kiitos, kiitos, kiitos. Nyt käydään vielä hoitamassa viimeinen Jyväskylä-rituaali, eli kastautumassa Jyväskylän suihkulähteessä. Apua, ei noin lähelle! Noin lähelle! Apua, ei! Kiitos kaikille matkaa seuranneille. Me mennään nyt kuivaamaan itsemme ja pötköttämään.